lämpö. Oho, täällä oli oikeesti lämpö. Tekin mieli käydä kyllä saunaa, mutta sitä vehkeä. Ja sun sidonta on semmoinen, että tehdään vaikka oksasta semmoinen vinkula, panta. Sen kun hokaamahan tätä on ihan aikuisen oikeasti 50 minuuttia. Sä voit vähän pyöittää, niin se aukeaa. Niin, joka olisi kun mitään hetkeäkään olla. Jäästä pois. Löyly totta. Pakkasta pois. Moida, moida, anna mulle vaan. Ei voi saunaa. Ja talvilla, kun tota saunataan, niin... Se on siis mun entinen auto, mikä mulla palo silloin aikoinaan. Ja nykyään se sauna. Kaveri sen teki sauna. Ei oo enää mun, mutta oli mun. Ei koskaan kuumaa veteen. Ja sen vaan tänne toin tänne eilen. Se koivulehti vaan ei kestä sitä, että sillä tilataan. Mulla luku alle, niin sitä aukeaa. Mennään syödä. Menkää nyt. Sitten kun lämpössä vetessä aina tunnin tuota hautoista. Kuivattua vielä. Hyvä sauna. Joo. Ei kyllä yllätä. Pieni sauna. Ei se pieni uhatuu. Tuumattiinkin, että sulla pitäis ottaa niin jokaisesta sisältä kuvaa. Mä en kehtaa mennä jokaisen, kun sulla on muutakin porukkaa. Eihän siellä uhatuu. Ei. Ei tullut kyllä. Ainakaan pieni. Kysypä huomenna. Täällä on kylmä, se on vähän järvesti välillä. Juhani pitää hoivaa. Niin sekin esiintyy täällä. Joo. Tämä on emännällä. Aukiopaikka. Se tuli bussikin tuohon. Kertaa ja kokeilla, että siinä ei ole mitään pitkäkään lehteä.
En mun nähnyt. En voinut viime vuonna tulla, mutta ei sitä ennen. Se olisi varmaan tullut muuten, että Matti lähti sinne Täällä on nää iloiset kaverit. Niin. Mä täällä kävin jo kattelemaan. Mä ajattelin, että jumalauta, täällä on luurankoja paikalla. Mä oon nähnyt kuvan täällä. Joo. Mä otan video. Ui! Täällä oli vilipuolella. Mä tilannut tällaista kuvua. Mikä se oli? Ai saakeli. Älä polta itseäsi muihin raukoon, mä poltakin. Mieli kisei sama paikka. Onko siellä lämmin? Ihisää! Hyvittävä, kun puhaltin lämmintä naamaa. Tuli muuten aika hyvä tuo. Oi, mutta pikkuinen kipakka. Huikaa se on mennä siitä, että mä ajattelin, että vittu, jos tuo laho tuo silta ja tuo romahtaa. Onneksi sinä menet ekaan. Niin. Eikä mennä mahduta tänne molemmin. Se on niin siinä on puhelin vaan. Vielä heitä löyly vähän. Ai se toimii nuo. Mä otan vaan kuulemme. Oi vittu. Mä kuvaan tälläkin vähän. Näkee vähän, että kuinka pieni se on. Mitä nyt oikein lähtee? Eikö ollut lämmin? Mutta hauska. Hauska, mutta ei lämmin. Mitä sun ruksit tuolla seinällä? En tiedä. Monikaan kuolla.
siinä. Montako on käynyt? Joku on kuollut. Mäkin laitan varmuuden vuoksi pikin, että olet, jos vaikka olisi niin lämmin, että pitää mennä uimaan, mutta aika heikolta näyttää. Aika heikolta. No, on hyvä keli silloin, kun tultiin. Puolen päivän jälkeen. Joo. Niin pitkälle. Mutta tämä on saunamisen hyvä keli. Oh. No, ei tämä helteelläkään ollut. No siinä mielessä hyvä keli, että tekee mieli mennä aina jo seuraavana niin. Saunaan. Joo, ei viitti kyllä aivan hirvittävästi olla pihalla. Joo. Me päästään aina harjoittamaan hetkeksi aikaa. Ei kai. Mikäs tämä tällainen auto sitten? Tämä on sen Negan. Tämä on sen? Joo. No, mutta... Sama on kuin tuo. Se on nuori. Joo. Sinne saa tulla odottelemaan tuohon... penkille. Tuu istuskelemaan siihen. Mennään istuskelemaan. En mä oo saunas, mutta mä oon vaan tässä istumassa. Ai sä vaan istut siinä. Joo. Piti päästä istumaan hetkeksi. Tässä on vähän hyvä niin kuin lämmitelläkin samalla tässä. Mikäs tämä nyt sitten on? Tai minkälainen tämä on? Tää siinä on. Mä katson vähän sisälle kanssa. Oho, oli täällä lämmin, meni huuruun heti. Saakeli. En mä tiedä. Täällä on vaikka kuinka paljon vielä saunaa. Sitten saisi jostain vähän vaata. Eikä yhtään houkuta. Näyttää vähän kylmältä. Sääkö ketään? Vittu, oliko kapia saunaa? Oli joka kapia. Sieltä tulee kyllä lämmin löyly tänne asti. Yeah.